mulla on tämä 9 skootteri, mä pääsen vettä. Ajanut. Ei vittu, mitä tämä... Ei, hukkuu. Hukkuu! Vittu! Tota noin. Tulee yhtä aikaa. Kaikille autoja riittää. Kaikille autoja on. Fade away! Fade away! Don't fade away! Nyt on kyllä liian luja ghost. Hyvä. DISTROBAT. Ei oo hiileä, vähän nihkä. Ui, ui, ui. Hyvä toi haulu. Tapa kaikki. Sun takana vihon. Ase. Mitäs? Mä nyt sä kuolla sille. Joo. Eihän se oo ku mennyt. Nyt ois hyvä, tässä ois hyvä, et katoot oikeesti. Mietin, niin. Kun pääsis jokaiselle ehkä. Katotapa. Ah. No niin, come at me bro. Pääsiköhän tuohon, vittää voi mennä kyllä tiukalla. Kakkella. Tuo ihan vituun tiukalla. Nyt on oikeesti vähän semmonen. Mm. Ei, ei sedanilla saattais mennä, tämä ei kyllä, ei tämä kyllä ota vitullakaan noin ylös. Vauhti mahtaa olla vähän. Ui, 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 se jäätti oikein. Tää se on vitun hyvä katella. Tää täs niin. Harvike ku 5 baukkoa, mutta ei vaan mitään. Tää on hyvä, tässä on vielä. Vielä tuo. Vihistä. Vittu just tämmöstä sonee tähän, niin vittu voi olla tää. Noniin. Pitäisikö tällä Pappulolla ottaa HP:tä? Pappulo, eat some HP. Me käyttää molotovia tänne alas. Jonnekin. Käkobe. No, on katse melkein alueella. Pappulo halus ajaa äsken, ei kannata päästä, koska jää kuitenkin päästä alas. Se kuolee kuitenkin kohta, kun se ei ossa hiilatannut. Se ei siihen kuole se. Oho! No! Voi vitun Pappulo. Kuka vittu autist. Sinne oli? Fucking autista.